Tuu tänne näin. Mä soitin tänne pari päivää sitten ja kysyin, syökö seura täällä tänään? Aa, sä olet Karo Santana. Koska seura tulee syömään? No ihan just. Ihan just. Niillähän tulee kauhea kiire. Missä ne jätkät viipyy? Mitkä jätkät? Klubin jätkät. Seuran jätkät. Peli alkaa 4 tunnin päästä. Kyröskoskelle ajaa 2 tuntia. Jaa. Missä se klubi saatana kuppaa? Mikä klubi? Mitä sä änkytät? Miksei klubi syö nyt spagettia? Niin kuin aina ennen vierasmatsia, niin kuin mulle on annettu kertoa. Mene hermo! Aa, nyt mä ummaran sua. Jalkapalloklubi, ei ne syö täällä tänään. En mä tiedä, missä ne syö. Tänään ravintola on varattu Suomi-Italia-seuralle. No siis, tervetuloa viettämään Suomi-Espanja-seuran ja Suomi-Italia-seuran vuotuista yhteisillallista. Jaha, täällä on useakin jäseniä. Terve. Espanja Tuonti niminen yritys tosiaan tarjoaa illan oliivit, mutta nyt tuttuun tyyliin Pirkko tanssii meille kipakan flamengon. Por favor! Ei täällä saatana mikään kumpi saatana syö! Voitko sä toistaa ton äskeisen vielä kerran? Selvästi. Ei jalkapalloseura kumpi täällä tänään ruokaile! Voi helvetin perse! Kaikki menee päin vittua, saatana!